Parhaat drivit ja välinetestit tarjoaa Ford. Tehosport, urheilujuomat ja ravinteet. Lisää tehoa golfkierroksille. Golfparin valmennuksen tarjoaa autolämmön markkinajohtaja Defa. Premiumia auton ja tien välissä. Testivoittaja Continental tarjoaa kenttätestit. Vieressä Peuramaan kenttämestari, joka on kuulemma liian pitkä ihmiseksi, mutta liian lyhyt lipputangoksi. Mitäs te teitte äsken tälle greenille? Me tehtiin se tämmönen rutiinitoimenpide, eli leikattiin greeni, sen jälkeen pystyleikattiin sitä. Taas leikattiin, jotta saatiin mahdollisimman paljon ruohoa pois, ja loput ruohot puhallettiin pois. Syy siihen on se, että saadaan nurmipinta ohennettua, jotta hiekka mahtuu siihen sekaan. Tämä kuuluu siis hyvään kentähoitoon, tämmöinen greenin hoito. Siinä oli aika monta tyyppiä. Kuinka monta tyyppiä siinä joutuu kerralla? Kaikkiaan 7 tai 8 tyyppiä. Nytkin siinä jäi yksi työvaihe pois, eli viiltäminen. Eli jos sitä vielä tehdään, niin silloin on 8 ihmisiä. Miten usein tällaista pitää tehdä greeneille? No keväällä me tehdään sitä joka toinen viikko. Ja kauden läpi voisi jatkaa, mutta tietysti kilpailut ja yritystapahtumat vähän sotkee sitä kuviota. Sä sanoit mulle tuossa aikaisemmin, että sä oot vähän miettinyt, että kannattaako sitä tiedottaa. Sulla oli pari syytä siihen, että miksi ei ehkä kannattaisi. Kerrotko ne? Mulla on vaan tullut sellainen mieleen, että liikaa tiedottaminen ei ole hyvästä. Eli ihminen, pelaaja mieltää, että kenttä ei ole pelattavassa kunnossa, jos ilmastaan greeni pienillä tapeilla, 8 millin tapeilla. Ja kun siinä ei ole mitään muuta eroa kuin se, että se on korvien välissä. Niin kuin tästä nyt näkyy, niin tämähän on hienossa kunnossa. Tämä on todella hienoa. Mä tykkään pelata tällaisilla greenillä, just kun ne on hiekotettu. Mites tämä nopeus nyt tämän prosessin jälkeen? Mitä sä veikkaisit tässä? Mä veikkaisin, että se on noin 3 metriä, 3 ja 10, sitä luokkaa. Eli puhutaan erittäin nopeasta. Erittäin nopeasta greenistä. Hyvä, hei, kiitoksia. Mä päästän sut takas töihin. Ja meidän pitää muistaa, että te teette täällä hommia meidän kaikkien ilaksi. Kyllä, kaikki. Kiitos. Kiitos.